Mä sain Jereltä mailin, me sovittiin tapaaminen tänne, ei siinä ollut mitään epäselvää. Niin kyllä, se oli minä. Mä lähetin sen viesti heti, kun Jere oli hyväksynyt mun tarjouksen. Mistä sä edes tiesit, että Moose on myynnissä? Sitä sattuu kuulee yhtä sun toista, jos on oikeassa paikassa oikeaan aikaan, eiks näin? Helvetti. Mitä sä yrität? Onks tää joku kosto? Siis, anteeksi, mut mistä te kaksi edes tunnette toisenne? Me ollaan joskus törmätty kiinteistöhommissa. Ei tää oo mikään kosto. Mä hommasin tän paikan lahjaksi mun naisystävälle. Väität sä, että joku nainen on jaksanut katella sua. Ollaan me tässä jo vuosi oltu yhdessä. Sieltähän saapuukin. Moikka kulta, nyt oli täydellinen ajoitus. Etä sä... Sähän oot kuollut. Marianna. Mistä kaksi tunnette toisenne? Näillä kulmilla kaikki tuntee Mariannan. Mitä toi tarkoittaa? Et sun naisessa on pahemman luokan sekopää. Mä en ole enää sama ihminen. Väite, jonka sä oot sanonut aikaisemminkin, eikä se silloinkaan ollut totta. Se oli. Mä sairastuin uudestaan. Nyt mä oon saanut hyvää hoitoa ja mä oon täysin kunnossa. Ei millään hyvällä, mutta mikään mitä sä sanot ei saa mua uskomaan sitä. Mä en tiennyt, että sä haluat ostaa Moosen. Etpä tietenkään. Ihan vaan sattumalta just nyt päätit ostaa sun vanhan työpaikan. JP osti, kertomatta mulle. Eli tää on mulle ihan yhtä suuri yllätys kuin sullekin. Pikku lahja tyttöystävälle. Kyllähän ne naista hemmotella pitää. Sitä paitsi kahvilla business on jo pidemmän aikaa ollut mua salainen intohimo. Aivan varmasti.